tällä kertaa tutustutaankin hiukan radioaktiivisuuteen. Mulla on tässä tämmöistä uraanilasia, joka loistaa kuin Homer Simpson ikään ultraviolettivalossa. Eikö ole hienoja? Tässä tosiaan siis tapahtuu sillä tavalla, että tämä ultraviolettivalon fotonit virittää elektroneja korkeampaan energiatilaan tuolla uraaniatomin elektronikuorilla. Ja sieltä ne sitten putoilevat takaisin alempiin energiatiloihin ja siinä sitten matkalla tuommoista vihreää ihanaa valoa välittävät. Mutta eikös uraani ole radioaktiivinen aine? Onhan se. Kaikki uraanin isotoopit ovat epävakaita. Tämäkin sisältää niistä luonnollisen uraanin kautta isotooppeja 238 ja 235. Kuinka radioaktiivinen tämmöinen kuula sitten on? Mitataan. Laitetaan mittari päälle ja huomataan, että sieltä tulee heti rutinaa. Se johtuu taustasäteilystä, jota on meillä kaikkialla ympärillä. Esimerkiksi hengitysilmassa on jonkun verran radon kaasua, jota tulee maaperän uraanin hajotessa. Ja avaruudestakin välillä pötkähtelee tänne hiukkasia tuolta meidän sille mitään voimatta. Sen takia koko ajan ympärillä on pikkusen taustasäteilyä. Mutta kuinka paljon tämmöinen uraanilasikuula sitten poikkeaa taustasäteilystä? Katsotaanpas. Tuliko muutosta? Ei ihan hirveästi enempää rutise kuitenkaan. Jonkun verran. Ehkä tämmössä nyt saattaa jokunen hajoaminen sekunnissa olla tämmöisessäkin lasikuulassa. Kyllä siellä näitä uraaniatomeja kuitenkin hajoaa. Toisaalta esimerkiksi banaani on myös radioaktiivinen. Siinä on nimittäin kaaliumi-isotooppia 40. Niin periaatteessa ihan tästä banaanistakin saadaan pikkusen radioaktiivisia hajoamisia tuolta mittarilla huomattua. Mutta sitten mulla on tässä ihan kunnollakin radioaktiivinen näyte, nimittäin vanha 60-luvun Omega-kello, johon oli laitettu semmoista pimeässä hohtavaa maalia, joka perustui radioaktiiviseen radiummetalliin. Kokeillaanpas, onko tämä kello vielä radioaktiivinen? Onhan se. Siellä on melkein 300 becquerelliä, eli melkein 300 atomia sekunnissa siellä hajoaa ja sinkauttaa rakenneosiaan ulos. Tässä tapauksessa beta-hajoamisen myötä elektroneja.